Sade Show podcast. Joka päivä joku on nostettava kohun keskiöön. Tuomittava äänekkäästi. Uutisissa, keskusteluissa, somessa. Miten kaukana me voidaan olla inhimillisyydestä? Meidän kulttuuri on kuin Disneyn satu. Rakennettu hyvän ja pahan narratiivin varaan. Nyt on niinku ytimessä. Ja huomaamattamme, paetessamme historian väärää puolta. Melkoinen tarina. Pelko ajaa meitä valitsemaan. Se on se todellisuus siinä vaiheessa. Hyvin mustavalkoisista oletuksista käsin. Se kuuluu myös ihmisen luonteeseen. Mutta entä jos Se on sellainen tutkimuksen aihe. syy ei ole yksiselitteisesti kenenkään? Toi on kyllä vaikea kysymys. Jos kaikki onkin jatkumoa, Tosi mielenkiintoisia kysymyksiä. ihmisten välistä tanssia, syitä ja seurauksia, jossa jokainen valinta luo edellytykset seuraavaan. Todella hyviä kysymyksiä nämä kaikki. On tosi vaikuttunut. Mä haluan ymmärtää, miksi me toimitaan niin kuin toimitaan. Jos tuohon pääsisi kiinni, niin se vastaisi monen muunkin kysymykseen. Mistä meidän valinnat kumpuaa Hyvä kysymys. ja miten meidän kulttuuri rakentuu. Valtava kysymys. Tässä podcastissa ei etsitä yksiulotteisia totuuksia, vaan rehellisyyttä. Äärimmäisen rehellinen. Ajatusten vaihtoa, jota ei valtamediassa kuule. Ääniä, joilla olisi paikka siinä pöydässä. Tämä on Sade Show podcast. Keskusteluja, joissa ei ole hyvää tai pahaa, tai oikeaa tai väärää, vaan ihmisiä, syitä ja seurauksia. Mutta kaikella on merkitys. Keskustelusta voi oppia.